Se on kaos. Minä olen Hynysen Jouni kotiteollisuusyhtyeestä. Pyydettiin esittelemään muutama bändipaita. Minun mielestä on aika noloa, että 54-vuotiaalla jätkällä on bändipaitoja, mutta niin, kun tutkin vaatekomeron sisältöä, niin huomasin, että ei mulla itse asiassa oikein hirveästi muita ole. Eka bändipaita, jonka ostin, oli se voisi olla 80-luvulla ei hirveästi ollut noita tollasia, me muistan, että suosikista kelattiin niitä. Sitten tuli Decadentsi joskus 80-luvun puolivälin jälkeen, Helsinki. Decadentsissa tilattiin paitoja, se on luultavasti ollut Meteorsin paita, eli tämmöinen psykopilibändi. Tai sitten joku toinen Crampsin paita. Mutta niin se, että jompikumpi näistä, en tiedä miksi oli niin psykopilimeiningillä. Mun mielestä ehkä niillä bändeillä oli hienoimmat teepajat siihen aikaan. Mulla on bändipaitoja. Tää pitäisi kysyä kyllä oikeastaan vaimolta. Karkea arvio bändipaitojen määristä on 40, ehkä. Sitten on sellaisia erilaisia niin kuin vitsipaitoja, niin kuin Suloviljeni huoltamot ja tällaiset, näin ne on sitten erikseen. Mutta varmaan, kyllä minä luulen, että 30-40 bändipaitaa löytyy ihan heittämään. Tässä on tämmöinen, kun minä luulen, että Suomessa kellään ei ole tätä. Tämä on Cramps-nimisen orkesterin pitkähihane, jonka sain 80-luvun lopussa, kun tilasin heidän sellaisen single- ja EP-vinyylipaketin. Jos siellä on ihmisiä, jotka ei tiedä, mikä on vinyyli, niin se on semmoinen musta, mikä pyörii ja sitten sieltä kuuluu musiikki. Niin tämä oli siinä boksissa mukana. Tätä me on pitänyt aika harvakseltaa, koska tämä on rakas. Minä en ole ikinä pukeutunut kotiteollisuuden paitoihin. Ei sillä, että minä häpeisin sitä, vaan ihan sen takia, koska mun mielestä se on ihan vitun olo. me olen saattanut käyttää työhupparina jotain kotiteollisuuden hupparia, mutta ei sillä, että lähtisin kylille oman bändin paita päällä. Se on jotenkin outoa, arveluttavaa toimintaa. Sitten, kattokas tätä. Dead Kennedys, tietenkin. Meillä on näitä useampia. On sellaisia, joissa on pitemmät hihat, mutta tämä on semmoinen minun niin mökkipaita. Ja nyt täytyy sanoa, kun otin sen tuolta repusta, niin sille se myös tuoksuu. Tätä ei ole pesty nimittäin vähän aikaa, mutta niin, tämä on äärimmäisen tärkeä minulle. Jo ensinnäkin sen takia, että bändi on kova, mutta tämä on myös miellyttävä päällä. Tätä suosittelen kaikille henkilöille vilpittömästi. Kotiteollisuuden bändipaidat, okei. Tämä on vähän pitkä homma. Silloin kun me aloitettiin tekemään bändipaitoja, niin se oli puhutaan vuodesta jotain 2000 tai 99. Me oli aluksi aika paljonkin mukana siinä vaikuttamassa niihin paitoihin, että minkä näköisiä ja bla bla, minkä tyyppisiä paitoja. Mutta niin, nyt ihan jos ollaan rehellisiä, niin minun viime varmaan ainakaan 10 vuoteen ollut oikein sille. Toki on ollut ideoimassa, että jos sinne tulee joku slogan tai jotain, että sitten on ollut mukana sitä suunnittelee, että ei vittu, ei tollasta, mutta toi on hyvä. Mutta niin, toi on ihan mauto kysymys, että mikä olisi minun suosikkeeni. En kyllä vittu muista millään. Ehkä! Tehtiin aikoinaan se Sex Pistolsin God Save the Queenia mukaileva
Katseef Lenita-paita, missä on se hakane ollakin hänen nenässään. Se on aika harvinainen, niitä ei hirveästi tehty, mutta niin se saattaisi olla semmoinen suosikki. Ja sitten kaivamme täältä. Mitäs tää? No niin, tässä on Joy Division, joo. No tätä en kehtä. Tää on nimittäin nähnyt maailmaa. Tää on Jamaikalla tuhoutunut täysin suolaveden voimasta. Jätetään se veke. Mulla on täällä joku parempikin. Sieluveljet. Joo, no. Mulla on tästä myös se villapaitaversio. Mutta ei tietenkään sitä, mikä on Hei Soturit-levyn kannessa, mutta niin semmoinen vastaava. Mulla on himassa. Tässä vielä. Tämä me haluan näyttää. Tämä on tärkeä. Tässä on ehkä maailman paras tai yksi parhaista rocklevyistä. Kaltin Sonic Temple ja tämän me ostin aikoinaan Lontoosta. Ja tämä on ollut vähän silleen, että no välillä tulee semmoinen fiilis, että emme uskalla pitää että toi kuluu. Mutta niin tämä on nyt aika hyvässä kunnossa. Mutta on se ollut käytössäkin kovasti. Sellaisia outoja hetkiä nähdä oma bändin paita ei enää oikeastaan ole, mutta sen muista, kun niitä rupesi yhtäkkiä olemaan liikenteessä. Ja nyt puhutaan 2000-luvun alusta ja se oli joka kerta yhtä pelottavaa ja omituista. Siis niitä näki ihan perkeleesti. Niitä tuli vaan niin kuin kadulla vastaan, että olet Helsingissä tai Lappeenrannassa tai melkein missä vaan, niin aina tuli niin kuin paita vastaan ja se joka kerta niin kuin vähän sydän pysähtyi, että hei, mitäs toi meinaa. Mutta niin semmoinen outo, en mene tuollaista outoa hetkeä, en muista esimerkiksi kenelläkään pankkiri ukolla nähneeni tai mikä se voisi olla se outo hetki sitten, en keksi. Suolitähystys olisi kova. Joo. Voitko tarkistaa eturauhasen, niin hei, vittu, sulla on meidän bändipaat. Se olisi kova, mutta en ole törmännyt tällaisen. Sitten on tietenkin tämä, mikä mulla on. Tämä on tämä Motorhead. Minun täytyy vähän nolona todeta, että en minä oikeastaan hirveästi kuuntele Motorheadia. Jos me laitan kotona soimaan Motorheadia, niin sitten tulee semmoinen kommentti, että pari biisin jälkeen, että eiköhän tämä ole Jouni tässä. Mutta niin se, että mun mielestä se edustaa bändinä sellaista asennetta, mitä kannattaa liputtaa, vaikka tälle ihan paidan muodossa. Me luulen, että me käytetään eniten Dead Kennedysin bändipaitaa tai sitten Sex Pistolsin, joka on tällä hetkellä kateissa. Me en tiedä yhtään, missä se on. Mikä harmittaa minua suunnattomasti. Viimeisin ostamani bändipaita on, nyt tuli aika hankala. Me oli alkuvuodesta Espanjassa. Me on täytynyt ostaa sieltä joku bändipaita, mutta mikä? En muista bändipaitaa, mutta niin sen muistan, että Tallinnasta ostin ihan muutama viikko sitten Sex Pistols sukat.